Parhaita kokemuksia tässä työssä tulee semmoisista tilanteista, kun on ongelmia ja niitä saadaan ratkaistua. Ja varsinkin kunnossapidossa, kun laitteiden täytyy toimia, saadaan mahdollisimman nopeasti kuntoon, että tuotanto ei seiso. Työskentelen Outokummulla Tornion tehtaalla kylmävalossa samoin leikkauslinjoilla mekaanisen kunnossapidon kesämestarina. Opiskelen tällä hetkellä Oulun yliopistossa konetekniikkaa. Opintosuuntana teknillinen mekaniikka. Ennen yliopistoa olen opiskellut ammattilukiossa, eli olen ylioppilas ja putkiasentaja. Kesätyö täällä, varsinkin tämä työjohtajapaikka ja opinnot kulkee aika lailla sillai käsikädessä, että ne tukee toisiaan hyvin, koska työjohtajahommassa kunnossapidon puolella etenkin niin pääsee hyvin näkemään, että miten oikeasti nämä isot laitteet toimii ja isot kokonaisuudet. Tässä työssä yksikään päivä ei ole kyllä niin kuin samanlainen, eikä yhtään toimetonta päivää ei ole ollut. Täällä on otettu kyllä työporukkaan tosi hyvin mukaan ja aina voi kysyä, jos on jotakin epäselvää ja erittäin hyvin on perehdytetty kyllä tähän tehtävään. Ja varsinkin se, että kuinka vaihtelevaa ja monipuolista se on. Erityisesti tässä kunnossapidon kesämestarin tehtävässä tarvii tietynlaista ongelmanratkaisukykyä, töiden suunnittelutaitoa, aikatauluttamista. Turvallisuushan näkyy täällä Outokummulla ainakin niin kuin siis joka paikassa. Siihen on kyllä oikeasti niin kuin panostettu, että kyllä se näkyy joka päivä. Outokumpu on omien kokemuksien mukaan ainakin semmoinen työnantaja, joka just antaa kesätyöntekijöillekin sopivasti vastuuta ja pystyy tarjoamaan monipuolisia tehtäviä. Kyllä itse ainakin voin suositella tätä Outokumpua kesätyöpaikkana, että kaikki on sujunut just sillä niin kuin pitäisikin ja apua saa aina, jos kysyy ja saa kyllä hyvää kokemusta. Ja se vielä, että pystyy hakea niin kuin opiskelusuunnan mukaisiin tehtäviin, niin se on aina plussaa, että saa vähän yhdistettyä sitä opintoja ja kesätyötä.